Joo. Seuraavassa videossa sitten tullut pikkunen lyhyt lampireissu, mikä käytiin tuossa. Löydettiin semmonen lampi keskeltä mehtä ja ajateltiin käydä koettamassa. Ja siellä minä koettelin tätä MPO Frogia. Ja lähdetäänpä se pitemmittä puhetta kahtomaan, että mitä siellä tapahtuu. Lampikalastus. Nyt ollaan tämmöisellä salaisella lammella. Keskellä ei mitään. Ympärillä on vain metsä. No niin, siellä, siellä. No niin, nythän se otti popperi, eikö tohon froggy. On muuten isompi. Nythän se froggy laitettiin lammella heti käytäntöön. Katsotaan, että minkälainen murja niin siltä tulee. On tällä paino. No, annettahan sinne vähän mökkiä. Oho! Huh! Katsokaa, jes! Neljä piste viis kiloa. Lampi ahven. Lotto. Lotto saatanaa. Vittu, kun se oli vaan tuossa sä. Ei jumalauta. Tässä oli kaveri sanoi just, että ruppee vituuttamaan, kun ei ota, niin uistin rakko tuossa venneen vieressä, niin otti kiinni. Ei saatana, mitä vittua. Vittu mikä mölly. Katsokaa mikä lampihauki täällä on. Ai ai ai. Katsokaa. Oi vittu. Katsokaa mikä köriläs.